Radio Suomi Pop. Keittiössä poppaa. Yhteistyössä Arja ja Myllyn paras. Keittiössä poppaa ja aika kesäisesti poppaa nyt, sillä me tehdään marjamaljoja tämmöisellä kaurakrantsilla. Kyseessä ei kuitenkaan nyt varmaan ole minkälainen kirsikkaolut. Ei, eikä edes mikään vadelma- tai mansikkaolut, vaan meillä on ihan tämmöinen aivan ihana malja, johon tulee tuoreita marjoja ja sitten tämmöistä rapeaa kaurakrantsia, joka me tehdään itse. Eli tässähän voisi tavallaan käyttää ehkä valmista mysliäkin, mutta toki kun sen tekee itse, niin tietää, mitä just tekee. Eli tämä kaurakrantsi on tosi mainio juttu. Ja sitähän voisi tehdä ihan muutenkin, eli ei välttämättä vaan kesällä, vaikka syksyllä. Ihan tämmöiseksi, mitä voi ostaa kaupasta muuten tämmöisiä erilaisia krantsia, niin näitä voi tehdä itsekin. Ja syödä sitä sitten vaikka aamu- ja väli- ja iltapalana. Niin, ja omenasesongin aikaa, niin varmaan käy omenan kanssa aivan täydellisesti. Aivan ihana, kyllä. Ja sitten miksei vähän happamampien marjojen kanssa, jos laittaa varsinkin vähän enemmän hunajaa. Eli me tehdään tämä niin, että me tässä paahdetaan voissa ja hunajassa kaurahiutaleita. Jaha. Mitä eroa näissä kaurahiutaleissa on? No, tähän voisi käyttää niin kuin isoa kaurahiutaleita, jos haluaa oikeastaan isoja rapeita krantsia. Mutta sitten, jos taas tykkää, että siinä on vähän kuitua, niin voisi käyttää tämmöistä pikakaurakuitua. Eli tämähän on sellainen niin kuin nopeampi hiutale niin kuin muutenkin, ja siinä on se kuitu siihen hiutaleeseen tavallaan jo laitettu, höyrytetty kiinni silloin valmistusvaiheessa. Tai sitten on tämmöinen ihan perinteinen tavallinen kaurahiutale, että se lienee se, mikä löytyy sieltä kaapista sitten suurimmalla osalla suomalaisia, se normaali kaurahiutale. Niin siitä onnistuu oikein ihana tämmöinen krantsin tekeminen tänne. Mun mielestä se on se voi se rasva siinä. Toki siihen voisi varmaan muutakin kaikkia rasvoja. Jokainen valitsee, minkä laittaa, mutta maistuu aika hyvältä voi ja sitten hunaja tässä, missä pahvitaan. Ja sitten kun se hunaja on sekoitettu siihen sulaneeseen voihin, niin tuleeko nämä täältä sitten nämä kaurahiutaleet? Kyllä vaan, ihan tavallisia kaurahiutaleita laitan tässä. Ja pari desiä. 2 desilitraa, joo. Voisi tosissaan olla vaikka se iso kaurahiutale, jos sit tykkäisi enemmän crunchisesta tai jos tykkää enemmän kuitusesta, niin tämmöinen pikakaurakuitu. Ja ihan hetki, tässä sitten paahdetaan näitä pannulla. Kyllä on helppoa tämä paahtaminen. Joo, ei tarvitse meikäläisen tehdä mitään. Sä voisit kipittää kuule ja hakea tähän vähän mausteeksi vaniljasokeria ja kanelia. No minäpä hain. Täällä mulla kaurakranssi on jo pannulta otettuna ja vähän jäähtyneenä tässä. Eli toki tämän pitää jäähtyä tätä maljaa varten, kun me laitetaan sinne ätskiä nimittäin. Eli nyt aletaan siis kasaamaan näitä maljoja. Kyllä vaan. Ja nämä oli tämmöisiä naisellisia maljoja, tai en mä tiedä, mutta ei toki semmoista kauramaljaa, kuin ehkä moni mies luulee, että tässä tehdään vaan mellin marjoja, jätskiä ja tätä ihanaa krantsia, joka me tehtiin itse tähän sitten kaiken huipentumaksi tähän juttuun. Teetkö jäätelöpalloja, koska minähän en osaa? Jätskipalloja varten oikeastaan tämä pitäisi niinku kuumassa vedessä niin kuin, mutta meillä ei nyt ollut just kuumaa vettä, mutta tämä on muuten niin sopivan mallista, niin pyöritellään tästä ihania palloja, niin aina välillä kastaa tämä jäätelö. Eli ensin sinne kulhon pohjalle jäätelöä. Kyllä, tehdään siitä palloja. Ja tämä siis kun kuumassa vedessä kastaa tämän lusikan, jota me on juuri tee, mutta jos kastaisi, niin se pallo irtoaa vielä paremmin tuosta jäätelökauhasta. Ja sitten jäätelön päälle laitetaan marjoja, eikö niin? Joo, eli sä voit laittaa tuosta nyt sitten mukaan tänne. Meillä on vadelmia tässä. Kyllä. Ja sitten on mansikoita. Sitten jos tulee mustikoita tässä kohta, niin niitäkin tähän sitten joukkoon. Ja miksei myös kirsikat olisi ihania, ketä niistä tykkää. Että kaikkea ihanaa tähän sitten joukkoon. Nyt me tehdään tässä vaan niin kuin meille, koska tämä pitää heti toki syödä, kun tässä on tämä jätski. Mutta kyllä tästä annoksesta niin ainakin semmoinen 4 maljaa tulisi. Mutta vielä tätä kaurakrantsia oikein tuohon noin herkuksi päälle. Ja ehkä vähän mintulle. Minäpä koukin tästä sun yli. No niin, näin. Oi, ihanaa. Ja kuten sä opetit, niin ruokakuvauksessa nykyään trendikästä on laittaa lehdet väärinpäin. No niin, siihenhän ne lensi kesäisesti. Eikö herkku?